lähdin etsimään toisenlaista Sochia. Sellaista Sochia ja Venäjää, jota emme juuri urheilulähetyksissä näe. Kuka sopisikaan muuten paremmin oppaaksi kuin näyttelijä Ville Haapasalo? Villen urahan ampaisi raketin lailla nousuun vuonna 1995, kuinka ollakaan juuri Sochin elokuvajuhlilta. Villehän on Venäjällä ylivoimaisesti tunnetuin suomalainen. Hän on todellinen superjulkis. Entäs minä? Nimeni on Muksis. Tietenkin. Mukanani on myös Shiburashka, eli Muksis. Jee! Hän on muuten Venäjällä lähes yhtä tunnettu kuin Ville. Niin olenkin. Tervetuloa mukaan. Muksiksen, Villen ja Nikin löytöretkelle toisenlaiseen Sochiin.